Huomenta. Kyllä on kirkas taivas, vaikka on kolea ja tuulinen. Sää lauantai aamupäivä on, kello on 10 ja Lissu on vasta aamupissille. Nukuttiin siis. 7:30 olin jo hereillä ja olin nousemassa päivän askareisiin, niin tuli kaatosade ja arvelin, että eipä tässä mikään kiire taida ollakaan ja paikkaa voin takaisin muota ja 9:40 heräsi. Sitten mä mietin illan, että mitä minä keskiviikkona tein, kun ei tullut siitä minkäänlaista videoklippiä, niin sitten minä muistin sen. Lähetäpäs kahtomaan. Joo, tässähän ne on ne keskiviikon tekeilleet. Ei ruvennut se poskiontelu tulossa helpottamaan. Menin silloin keskiviikko aamuna uudelleen, sain Tuusniemen terveyskeskuksesta ystävällisesti päivystysajankerta, eivät työterveyshuollossa punkteeraan, niin sieltäpä löytyi semmoinen kokenut lääkäri, joka otti heti ja ei muuta kuin puudutukset päälle ja puikot nennään ja sitten nestettä sinne poskionteloihin niin kiertämään, niin kyllä lähti kyllä paljon sitä tulehduspesäkettä. Ja sitten sain tämmöisen viikon kuurin siihen päälle. Nyt on niin kuin keskiviikkoillasta asti tätä syönyt. Ja sitten vielä vahvempaa avaavaa. Mulla oli Dymistä nimistä aikaisemmin, niin nyt sain tämmöistä Ryaltis. Ja sitten, jos ei näillä mene, niin sitten ei muuta kuin takaisin taas punkteerattavaksi. Mutta semmoinen oli sitten, olin keskiviikkoiltana varmaan niin myöhään kotona, että jäi sitten. Varastasinko minä sitä rimmeriä, mutta en sitten siltikään saanut sitä kuntoon. Mutta joka tapauksessa niin tämmöinen oli keskiviikon osuus viime tai tältä kuluneelta viikolta. Ja sitten nyt ollaan, kerta on kolea sateinen päivä, niin ei haaveillakaan mitään ulos. Eikä siinä nyt ihmeitä. No niittämistä on kyllä vaikka kuinka ja paljon, mutta eiköhän oteta vähän löysin ranteen tämän viikon loppu, niin ajattelin nyt ruveta leipomaan tätä eilan torttua. Tai yritän, en ole varma mitenkä onnistuu, mutta tämä on semmoinen vanha ohje ja siinä on ainekset 150 grammaa voita, 175 grammaa sokeria, yksi kananmuna, yksi teelusikka soodaa, 2 teelusikkaa vaniljasokeria ja 2 tippaa karvasmanteliöljyä, mutta koska nyt ei sitä öljyä ole, niin minä laitan tätä aromia ja kai sitä samalla sotalla sitten laitetaan, en tiedä. Lähdetään kokeilemaan ainakin, että ei pistetä tätä aromiakaan sen enempää kuin pari tippaa. Ja sitten vehnäjauho, 300 grammaa vehnäjauhoa. Rasva ja sokeri vatkataan, lisätään kananmunaa, jauhot sekoitetaan haarukalla ja niihin tietysti sooda ja jossain vaiheessa tuo karvasmanteliöljykin varmaan siihen sitten jauhojen kanssa. Sitten laitetaan irtopohjavuokaan tai korkeapohjaiseen piirakkavuokaan ja jotain hilloa väliin. Esim. Punainen viinimarja. On mulla punaisia viinimarjoja, mutta en hilloa niistä. Nyt rupeat tätä varten tekemään, niin minä nyt laitan siis mihin väliin sitä laitetaan, pinnalle vai jos se laitetaan korkeapohjaiseen irtopohjavuokaan, vaan ihan sinne väliin, että ensin laitetaan vähän jonkun verran taikinaa ja sitten sinne väliin hilloa ja sitten loput taikinat vielä niin varmaan. Sisään leivottu marjapiirakka. Mutta luetaan vielä kertauksen vuoksi, jos kaikki ei ole nähnyt sitä videoa, missä minä tämän esittelin. Resepti on ollut Hämeenlinnan hienostorouvien salaisuutena pitkään. Jäähtyneen piiraan pinnalle antaa tomusukeri kauniin viimeistely. Joo, se on semmoinen, että siihen tulee kansi sitten tavallaan hilloa väliin ja sitten kansi vielä taikinasta. Ja paistun jälkeen voi koristella tomusukerilla. Tämmöistä, mutta minä otan nyt aamupallaa ja sitten hihat heilumaan. Mitä Lissu ottaa aamupalaksi, kun en muistanut kauraryyniä ostaa, nyt ei ole puuroa.
Niin, kun riisu ottaa aamupalas rapsutuksia, niinkö? Minä arvelin, että jos tehdään voileipä, kauraleipä, niin olisiko se hyvää? Laitetaanko meidän pikkuinen kinkkusiivu siihen pinnalle? Sittenpä ruvetaan nikkaroimaan. Aamupala on syöty ja... Niin siitä keskiviikosta vielä muistelin sitä, niin se oli, kun sitä niin paljon tungettiin sitä keittosuolaliuosta tuonne poskionteloihin, niin ei silloin illalla voinut mitään tehdä. Heti kun kumartui, niin sieltä tuli sitä nestettä. Jatkuvasti piti niistää ja verensekaista nestettä. Varmaan hirveän kiinnostavaa kuulla tätä, mutta pitkästä aikaa oli kyllä sanottu, että perinpohjainen huuhtelu. Sitten kun illalla vielä luulin, että no nyt se on siitä raahuttunut ja menin pötkälleen, niin sitten vielä rupesi valumaan, kun vaihtui niin kuin pääasento. Ja ne niin vielä löytyi sieltä poskionteloiden uumenista niin sitä nestettä. Niin. Semmoista tähän leipomisen alkuun. Mä katsoin, että tässä ohjeessa ei ollut mitään paistoa. On 170-200 asteessa noin tunti. No niin minä olisin arvellutkin, mutta minä sitten arvelin, että en laita tuota luumuhilloa. Se on sen verran imelää, että ei tehdä tästä semmoista äkkimakkeita. Vaan minä otin pakastimesta noita punaherukoita litran panin kiehumaan ja se, siihen hillosokerit, niin saadaan herukkahilloa. Voi mulla on ollut jo eilisestä asti pehmenemässä illasta asti ja sitten laitetaan nytten voi ja sokeri kiehumaan. Mulla on tässä erilaisia mittakannuja, kun tuo vanha ajan ohjeet on noina grammoina, niin ainakin tässä kannussa on muuntotaulukko, mutta tietysti tämä on aika iso pienille määrille, mutta tuossa on annettu ohje, että 20 grammaa on ruokalusikallinen, mutta en arvellut ruppeavani ruokalusikalla näitä mittailemaan sokeria. Ja, no jauhot onkin selkeä 300 grammaa vehnäjauhos, ne saa tällä kannulla. Mutta eiköhän, minä mietin kahta tupla-annosta, kun arvaisi, että onnistuu, niin tekisin tupla-annoksen. Mutta tuota, eipä sitä arvaa, kun on ensimmäistä kertaa taas uusi ohje, niin siinä kun on sekin mahdollisuus, että mennä noin pieleen. Sitäkin minä mietin, että pistäisinkö tuonne väliin tuota vaniljakreemiä sen punaherukka hillon kaveriksi. Niin sillähän minä ajattelin, että teen kaksi, että toiseen teen pelkällä punaherukka hillolla ja toiseen laittaisin sitä vaniljakreemiä. Voisi olla ihan kiva juttu. Niin tämä on vuodelta 79, niin en liekö silloin vaniljakreemiä ollutkaan, onhan sitä ollut, eihän se nyt, ei sitä nyt vielä niin kauan ole, 1999-2019, 45 vuotta vanha ohje. No. Katsotaan, miten minä taas alan tätä soida. No ja sokeri siellä vatkautuu ja tähän mittasin jauhot 300 grammaa. Meni vähän yli, eikä mennyt, kun tuossa on jauhojen. Ja sinne pistin teerusikallisen ruokasoodaa ja nyt laitetaan kaksi teerusikkaa vaniljasokeria. Ei voi kun tulla hyvää, kun on vaniljasokeria. Niin tuossa löysin semmoisen punaherukkahillon teko-ohjeen, mihin tuli siis litra punaisia viinimarjoja, 3 desiä hillosokeria ja sitruunan raastettu kuori, mutta minä en sitä sitruunan raastettua kuorta tällä kertaa. Se tuntuu, että ei ole miumman mukaan, niin jätän sen pois. Hapanhan se on muutenkin tuo punainen viinimarja, niin siihen tarvii enää sitruunan kuorta raistaa. Siinä on kuivat aineet ja sitten tuo, ei unoheta tuota karvasmanteliöljyn tippoja. Kananmuna laitetaan tuonne, kunhan nyt tuo voi ja sokeri on ensin vatkautunut. Punaherukkahillo siinä valmistuu ja
15 minuuttia oli keittoaika, ja sitä pitää vähän ehkä jäähdyttää ennen kuin sen saa tuonne torttutaikinan väliin, mutta ei tässä mikään kiire ole. Uuni on päällä ja irtopohjavuoka on valmisteltu jo taikinaa varten. Siinä on nyt vatkattu voijasokeri ja kananmunakiju sinne joukkoon ja nyt laitetaan kuivat aineet ja karvasmanteliöljy. Karvasmanteliöljy tuoksuu ihan niille sokeriliemessä säilytyille kirsikoille. Tässä ei ole semmoista tippaa, on ihan tuommoinen iso suuaukku, niin minä tiputan ensin tähän teelusikkaan. 1, 2, sinne se meni. Onpa aika vähäinen määrä, mutta aika tujulta aineelta tuoksuu, niin kuin joku seuraajakin sanoi, että on aika tujua tuotetta. Siis minä puhun karvasmanteliöljystä nyt koko ajan, mutta tämä on sitä aromia. Ja sitten vaan sekoitetaan. Aika hyvin pitää varmaan sekoittaa, että saa noin pienen määrän tänne tasaisesti. Olisikohan pitänyt laittaa siinä vatkaamisen loppuvaiheessa. No se on nyt myöhäistä, mutta minä nyt yritän tämän sekoittaa niin hyvin, että se on tuolla taikinassa sitten tasaisesti. Varovasti vielä tuolla vatkaimella sekoitin, että nyt varmasti olisi se karvasmanteli aromi siellä tasaisesti. En tiedä miten onnistuin, mutta aika vähäiseltä määrältä tuntuu 2 tippaa. Sitten ei muuta kuin odotetaan, että hillo jäähtyy ja ruvetaan täyttämään vuokaa. Vettä sattaa. 17,5 astetta on lämmintä. Taikina on valmis. Sain 2,5 purkkia. Yhden tuollaisen vähän korkeamman purkin ja sitten pihlajanmarja marmelaadipurkilliseen ja sitten yhden tuommoisen vajan. Niin punaherukka hilloo. Tosi hyvää. Tosi hyvin onnistuu. On ihan semmoista aikasakkeita. Jäähytin tuossa juoksevan veden alla. Pidin sitä kattilaa kulhoon laitoin ja kylmää vettä ja sitten vielä juoksutin siihen, että koko ajan oli kylmää. Ja hämmentelin, niin sain sen jäähtymään nopeasti. Sitten minä ajattelin tehdä niin hurjan tempun, toivottavasti ei Hämeenlinnan hienostorouvat pahastuu, niin minä laitan tätä vaniljakreemiä sinne vähän tasapainottamaan. Siis onhan tuo makkeita tuo punaherukkahillo tietysti, kun siihen hillosokeria laitettiin 3 desilitralle marjoja. Se on semmoista kirpeitä, se ei ole semmoista äklömakkeen imeellä, vaan se on semmoista kirpeitä makkeita, kun hapan marja on. Mutta tämä kreemi ei ole niin makkeita, ei juuri ollenkaan makkeita, niin minä laitan ohuen kerroksen sitä. Eli siinä oli senkin takia, kun tässä on marraskuussa jo tänä vuonna, niin parasta ennen päiväys, niin saan tämän käytetty mahdollisimman vähi, ettei me sitten hukkaa heitettäväksi, niin kyllä toki tiedän, arvelin, että kyllä nyt joululeivonnaisiin asti saa luvan säilyä tai kelvata. Käyttöohje oli tälle, että 1 osa kreemijauhetta ja 2-3 osaa vettä tai maitoa. Eli minä nyt laitan vettä. Maitoa minulla joo. Jos laitan desiin tätä ja 2-3 desiä vettä. Jep, se on varmaan laittanut Hämeenlinnan hienostorouvat, niin vaniljakreemiä kans, mutta sitä ei ole silloin ollut. En tiedä, on saattana ollakin. Mutta minä en olekaan mikään rouva, enkä hienostorouva varsinkaan. Nyt mä laitan sun, minä en laittanut kuin 0,5 desiä kreemijauhetta ja sitten desin siihen vettä, niin minun mielestä tämä on nyt semmoista mukavaa
mukavan tuntusta sinne levittää. Puolet taikinasta laitan nytten. Tietenkin se onnistuu sitten tuon täytteen päälle tuo taikinan laitto. No se on sitten, pitäisikö kaulita ja lätkästä se levy sitten. Niin se on tehtävä. Mutta minä nyt laitan ensin tämän niin, kuin niin sanotun pohjan tähän. No, lähen nyt. Huono lasta oli tässä. Sitten kun lähtee, niin lähtee koko klöntti. Sitten ottaa lusikka. Mä taputtelen tämän pohjan ja vähän nostan sitä reunoille. Ja sitten kaulihen tähän tämän kanneksi. Niin me tehdään. Teen kaulimella tämän pohjankin, niin saan tasaiseksi. Hyvän tuntunen taikina on ainakin. En osaa sanoa, maistuuko siinä se karvasmanteli. Ei ole, ehkä voi olla, että ei ole ihan makuaistikaan minulla kohillaan, mutta noin. Sitten nostamme sen tänne irtopohjaruokaan. No tulipa siihen ainakin reilusti reunoja. Ei tästä nyt ehkä ihan semmonen tule, kun ohjeen mukaan olisi tarkoitus, mutta tuleepahan sitten minun näköinen. Eikä ole tarkoitus kyllä noin paljon laittaa täytettä. Mä taittelen sitten nuo reunoilta tähän jo päälle ja sitten kaulihen sen kannen siihen. Aloitetaan maaherukka hillolla. Sitä pitäisi ymmärtää laittaa sen verran vähän, ettei siitä tulisi liian makkeita, mutta kuitenkin, että se maistuu siellä. Sanokaapa, paljonko laitetaan. Laitetaan siihen semmoinen kevyt kerros. Hyvän näköistä on ainakin hillo. Tälleen sitä oppii, kun tekee vaan sitten seuraavalla kerralla tietää, mitä pitää tehdä toisin. Kyllä siinä ainakin nyt minun mielestä on semmoinen sopiva. Parin 3 millin kerros. Eikö se kuulosta sopivalta? Erittäin hyvää. Sitten laitetaan kreemiä. Se on siis tämän näköistä tällä hetkellä. Olisi pitänyt reilumpi lusikka ottaa. Olisi parempi levittää. Muistan lissu hengittää välillä, lissukin kahto, niin jännityksen sekaisin tuntein, että mitähän se nyt tekee. Se on vähän sekoittuu siihen hillon. Emme anna sen häiritä. Uunissa se kohtuu vielä lisää. Pitäisikö tämä nyt laittaa kaikki? Ei täällä ole enää kuin reilu lusikallinen. No sinne se sekoittuu, kun laittaa paistumaan. Sitten minä kaulihen vielä tuon kansipalan ja
sitten paistumaan. En näyttänyt tarkoituksella, miten tuon kansipalan tuohon sain, kun pelkäsit se männö ihan pieleen ja sitten pian sitten taas sanomaan, että voi voi, kun pisti pilalle hyvän piirakan. Tai torttuhan tämä oli nimeltään virallisesti, Eilan torttu. Olisi kannattanut näyttää, hyvin onnistui. Siis kaulihin tässä leivinpaperin päällä vähän pienemmän, kun minä taittelin tuolta reunoilta, mitä sinne reunoille jäi liikoja, niin taittelin tuohon keskelle sitten vähän pienemmäksi kaulihin tämän kansipalan, niin ihan hyvin sitten vaan leivinpaperilla nostin ja kippasin tuohon, niin ihan se meni siististi vähän täältä käsillä, niin tätä tasoittelen. Mä en tiedä, pitääkö siihen tökkiä reikiä kanteen. Ei kai, ei ainakaan ohjeessa sanota, niin eihän tämä mikään semmonen piirakka ole. Mä laitan se nyt uuniin ja noin tunti, niin päästään kahtomaan, että tuliko siitä mitään. Hienosti paistuu ja hyvä tuoksu tulee. Vielä on semmoinen, no 5 minuuttia, niin sitten on ollut 50 minuuttia. Pistin aluksi kellon soimaan, niin sitten kahtoo vielä, tarviiko tuota jatkaa aikaa vai noin tuntihan siinä ohjeessa oli. Vai tuottaa, joko se alkaisi näyttää sitten siinä vaiheessa kypsältä, mutta annetaan nyt vielä olla ihan rauhassa. On se nyt kypsä, annetaan jäähtyä ja sitten laitetaan tarjoiluasia ja koristellaan sillä tomusokerilla ja sitten maistellaan, keitetään päiväkahvit ja maistellaan. Ihan kaatamalla sattaa välillä vettä, nyt vähän jo taas hellitti, mutta ei siinä mitään, kyllä riittää sisälläkin tekemistä. Jääkaapin siivouksen aloitin, niin löysin vielä suolakurkkuja omatekoisia viime syksyisiä yhden purkin ja muuta mukavaa. Pitää tyhjennellä vanhoja pois ja pestä. Ja vähän pakastimiekki on tarkistellut ja täydentänyt tätä tässä lähellä olevaa pakastinta. Niin sitten kohta saa tuon yhden pakkasen jo sulamaan. Nythän myös sitten maistellaan Eilan torttua Pirjo Hannelen twistillä. Vähän liian lämmin oli, kun laitoin tomusokeria, niin immeyty osa pois ja jollain kiskoin tuota leivinpaperia tuolta ympäriltä, niin mikä oli paistoaikana siinä vuokassa, niin vähän jo sohrasin, mutta kyllähän tähän jos tuoreita viinimarjoja olisi viinimarjapensas, niin kävisi koristeeksi sopis, tai sitten mikä tahan vanilja, mitä vatkattua vanilja, mitä kermaa se on, kun mitä se on, vaniljakastiketta ja sitten tietysti vaniljajäätelö, mutta maistellaanhan nyt ensi, ei olla lisää pyytämässä ennen kuin maistellaan. Nätisti on tuo kerros tuonne jäänyt väliin. Ja päiväkahvi aika mulla jääpi lounas väliin, kun näin niin myöhään söi aamupalaan. Ensin minua kiinnostaa, että tuoksuu karvasmantelille. Seköhän se tekee tämän värin tämmöiseksi näin tummaksi. Ei tämä nyt en palannut ole, kun ihan oli sen ajan ehkä 5 minuuttia vielä vaille, kun mikä oli ohjeessa. Ei ole ainakaan liian hapanta eikä liian imellää tuo. Tää seuraavan kerran kokeilla, etten laita tuota vaniljakreemiä. Ei se nyt pahennakaan, mutta ihan siis todella hyvää on tämä aika paistunut. Olisi ehkä vähempikin riittänyt, mutta kerrankin tein sitten väärässä kohti, niin kuin ohjeessa sanotaan. On kyllä
Taas tulee mieleen, että kylmän maidon kanssa olisi ihan ehkä parasta. Kahvikin kerkesi jäähtyä, kun en ole soitin tuossa. Laitoin kahvin jäähtymään tarkoituksella, mutta tulikin niin pitkä puhelu, että se unohtui, mutta kylmä kahvihan se vaan kaunistaa entisestään. Ja varmaan tämä on taas niin kuin sitten huomenna parasta, kun jäähtyy kunnolla ja vielä kylmään laitetaan yöksi, niin maistellaan huomenna uudelleen. En tiedä, olisiko tuota aromia pitänyt enemmän laittaa, kun jos sitä karvasmanteliöljyä, sitä aitoa laitetaan, se kaksi tippaa. Mutta ei tässä, ei se nyt liikaakaan tarvitse maistua. Siis ihan semmoinen aavistus on. Ehkä jos en tietäisi, että tässä sitä on, niin en osaisi arvata. Tämähän on oikein hienosti rouvat varmaan haarukalla syönneet tämän lusikalla vähän. Käytetään sormeen apua. Hyvä on. Vähän erikoisempaa. En ole ennen tehnyt tämmöistä, enkä tämän tyyppistä. En ainakaan muista, että tuollain hilloa laitetaan väliin. Ja en ainakaan punaherukkahilloa ole laittanut, kun en ole ennen kai tehnytkään. Mutta tulipahan sekin tehtyä. Jääkaappi tuli siinä siivottua samalla, kun ootteli tämän tortun jäähtymistä ja semmoista. En tiedä, saadaanko mitään tänä päivänä enää aikaiseksi. Kello on jo 2. Mutta eipä tuota varmaan tarviikkaan. Toipumista vaan, että se on vielä vähän semmoinen tukkonen olo. Eihän tuon kuuri on vasta puolessa, kun se on. Ei ihan puolessakaan taas tämä viimeinen kuuri. Että toivon todella, että se menee ohi. Mutta en kyllä ihan laakereillekaan jää leppäämään, kyllä sitä pitää tehdäkin. Mutta, kiitoksia Loimaan seuraajille. Ja palataan seuraavalla videolla. Heippa!